Me Vasemmistoliitossa uskomme, että yhdessä voimme rakentaa paremman ja turvallisemman arjen. Tavoitteemme on luoda maailma, jossa jokaisella on mahdollisuus kukoistaa ja unelmoida. Jokainen lapsi tarvitsee tukevat juuret ja siivet, joilla nousta korkeuksiin. Tukemalla perheitä, jotka tarvitsevat apua, mahdollistamme jokaisen lapsen kasvun. Koulutus antaa perustan maailmalle, jossa kaikilla on mahdollisuus menestyä. Haluamme varmistaa, että jokaisella lapsella ja nuorella on mahdollisuus maksuttomaan koulutuksen myös jatkossa. Koulutus ja kansansivistys ovat keskeinen osa Suomen ainutlaatuista ja rikasta kulttuuria. Kulttuuri antaa meille identiteetin ja tuo elämään merkityksellisyyttä. Elämä on matka, jossa tarvitaan läheisyyttä yksinäisyyden sijaan, aikaa kiireen sijaan ja kunnollista hoivaa silloin, kun sitä tarvitaan. Terveydenhoito on perusoikeus ja meidän on varmistettava, että jokainen saa tarvitsemansa hoidon ilman pitkiä jonoja tai huolta kohtuuttomista kustannuksista. Haluamme hoivaa, joka on kaikkien saatavilla. Hyvinvointivaltion luomiseen tarvitaan yhteisöä, joka haluaa pitää huolta heikoimmista ja rakentaa tulevaisuutta kantavalle pohjalle. Me Vasemmistoliitossa uskomme, että voimme yhdessä rakentaa Satakunnan, jossa arki ja tulevaisuus ovat turvattuja. Liity mukaan matkallemme. Parempi huominen kuuluu meille kaikille, ei vain harvoille.